Vain mies voi tietää mikä mieheen sattuu, ja vain mies voi tietää mitä mieheen mahtuu. Meillä kesti hetki tajuta, et seksimiesten kanssa lisää nautintoa moninkertaisesti. Mut ei, se löytää joka jaksaa etsiä, se taas todistettiin, tässä on 3 esimerkkiä. En ois koskaan uskonut, et jotkut paikat ihmisvartalossa voi olla niin kosketusherkki. Te ootte opettanut mulle paljon uutta, niin monta eri tapaa käyttää suuta. Vitut, mä en tarvi muuta, kun silloin täällä vähän rakkauden luuta. Saan teidän kainalosta joka aamu herätä, enkä kaipaa enää takas vanhaa heteroelämää. Mä halun teidän kanssa vaan kokemuksia kerätä, yhdessä kohti huomista, kohti homojen kevättä. Mistä mä lähden? Ainoastaan mies osaa koskettaa miestä. Sinä ja minä kostutaan hiestä. Mun mielestä oot tosi lutunen, kun herään sun vierestä. Olo on niin kotonen, Pekka. Sä todella kosketit mua, Pekka. Taisin suhun rakastua, mut en uskalla vielä sitoutua, joten Pekka, annetaan tää jutun hautua. Herään, mut sä nukut vielä, teeskentelet vain. Kyl mä sut tiedän, kutitan sua ihan joka paikasta. Olet hiljaa, puret hammasta. Yhtäkkiä sun sulonen nauru kaiku kattuhuoneistossa. Hetkessä oot syvällä meikä suolistossa. Se tekee siellä ihmeitä, myötäile sun liikkeitä, Pekka.